No Lotta, mikä meidän hallituksen toimissa niin mättää? Opera. Eihän meillä sellaista oo. Sehän se tässä on se ongelma! Parasvalot on siis nyt 5. vuotta pyörivä operan yleisyhteistyön musiikkiteatteriryhmä nuorille. Sitten on kyllä tämmöset keskenpäivää, tämmönen ihan turhapäiväinen tauko. Eikä täällä edes kahvia. Vaan pitää naurattavaa. Joka maistuu pissiin. Ja sit me myös tanssitaan, et on kiva ollaan saatu tämmönen kiva porukka, et me osataan kaikkea vähän. Ja... Niin, meillä on tosi monipuolinen tämmönen musiikkiteatteriryhmä. Ja siis paras valot oikeesti mun paras harrastus. Joo, oikeesti. Mä oon ihan varma, että on universumin paras harrastus. Siis joo. Kaikki parasvalolaiset, se on niinku, kun tulee tänne treeniin, niin se on niinku tulis kotiin. Sit on vaan silleen, oh my! Kaikki sisarukset siellä vai?